Moi, mä oon vaatteentekijä. Mä näytän nyt, miten mä tein tän mekon. Eli mulla oli kierrätetty hotellilakana, tosi kiva värinen, kutsu häihin ja iltan saka-aikaa. Leikkasin kankaan viistoon, koska tää puuvilla sateini on semmonen matsku, joka laskeutuu tosi nätisti. Mä piirrän tätä nyt suoraan tähän kankaalle siksi, koska mä halusin saada tää valmiiksi nopeasti. Sinne tulee muuten taskut tonne sivusaumaan. Tässä on takakappale menossa. Ja se kanssa kellotettiin tuosta vyötäröltä saakka. Eli leikattuna tämä takakappale näytti tältä. Eli se on vähän vähemmän kellotettu tyköistumme vyötäröltä. Ja etukappale tältä, eli se on tosi vahvasti kellotettu helmasta. Ja lopputulos on tämä. Eli jos sua kiinnostaa tämä malli, niin tämän voi tehdä erilaisista matskuista ja myös eri koossa. Eli laita mulle viestiä, jos olet kiinnostunut.